En mä tietenkään tapaa sitä enää. Mä en halunnut satuttaa sua, mutta nyt mä satutin sua anteeksi. Mä oon miettinyt tässä lähipäivinä sellaista, että pitäisikö meidän avata meidän avioliitto. Mitä? Pitäisikö teidänkin saada tavata toisiaan, jos te olette kuitenkin toiselle jotenkin tärkeitä? Oot sä Julia Kruunström? On. Miten se sitten niin kuin käytännössä menisi? Varataanko me Google-kalenterista jotain Matias-vuoroja? Ette kai te ole eroamassa? Ei olla eroamassa, mutta me ollaan Matiaksen kanssa polyamorisia. Mun pitäisi varmaan puhua sun kanssa yhdestä asiasta. Rakennan sun sydämesi taloa, mä rakastan sua enemmän kuin Jumalaa. Rakennan sun sydämesi taloa. Tämä ei ole pelkästään mun ja Julian välinen asia, vaan meidän kaikkien välinen asia.